Seuraa Tieturin webcastia Lynkillä tai Lynk Attendeellä. Jos sinulla on jo Lynk tai Lynk Attendee koneellasi, klikkaa webcastin kutsulinkkiä. Tietoturvailmoituksen voit hyväksyä. Lynk Attendee aukeaa. Kirjoita näyttönimikenttään nimi, jolla haluat näkyä verkkokokouksessa. Selkeintä on, jos annat koko nimesi sekä yrityksen nimen. Jos Lynk kyselee palvelimista, pyydä sitä muodostamaan yhteys. Lynk saattaa vielä kysyä, miten ääniyhteys muodostetaan. Olet ehkä osallistunut verkkokokouksiin, joissa ääni tulee konferenssipuhelun kautta. Tieturin webcasteessa ei käytetä tällaista yhteyttä. Valitse siis Lynkin ääni. Tämä edellyttää, että koneessasi on vähintään kaiuttimet tai kuulokkeet, mielellään mikrofonikin. Ääniasetukset kannattaa vielä testata, sekä nopeasti. Klikkaa videonapin viereistä pientä kolmiota. Jos työasemassasi on webbikamera, näet täältä, että se toimii. Äänilaitesivulla voit testata ääniasetukset. Klikkaamalla vihreää nuolta kuulet testiäänen. Jos sitä ei kuulu, tarkista, ettei kaiuttimia tai kuulokkeita ole mykistetty. Tarkista myös, että oikea äänilähde on valittu pudotuslistasta. Voit testata myös mikrofonin toiminnan, jos haluat puhua webcastissa. Klikkaa OK ja olet mukana. Oletusarvoisesti mikrofonisi on mykistetty. Voit hyvin esittää vaikka kysymyksiä puhumalla, kun avaat mikrofonin klikkaamalla sitä. Mikrofoni kannattaa sulkea, kun et puhu, jotta webcastiin ei tule hälyääniä. Kun esittäjä haluaa jakaa näyttönsä, ilmestyy keltainen jakamispyyntönappi. Klikkaa sitä, niin näet esittäjän näytön. Näytön vasemmassa reunassa on alue pikaviesteille. Voit esittää siinä kysymyksiä. Keskustelu näkyy kaikille webcastin seuraajille. Voit suurentaa esityksen koko ruudun kokoiseksi tästä napista. Takaisin pääset painamalla Escape-näppäintä. Webcastista pääset pois sulkemalla Lynk Attendee-ikkunan. Webcastin seuraaminen on helppoa. Muista vain aluksi tarkistaa ääniasetukset.